again. It's the same way with nothing. Ollaan Saksassa, mutta silti juodaan jallua. Totta kai. Jaloa viinaa. Onko Heikki, hyvä vähän viinaa tuo? Hyvähän viinaa. Pitäisikö tänään vetääkö kunnolla keittoa? Onko bileitä ilman jaloviinaa? Ei. Tää menee just siihen, että me juodaan vittu ite tuo. Tuliaispullo. Festarit ei ole siellä alkanut, mutta Peksillä on menossa 4. päivä. Heikki otti hyvän nousu eilen, voitti. Vesali tuli 2. Mä luovutin. Joo, luovutin. Mä periaatteessa luovutin. Jäin vähän sinne jalkoihin. Girlfriend, I'm a big Matthew, this is a video. Videos from my Take a girlfriend. sip. To stay at home because of Take a sip, because we have to get shit on tape. Could you please say something nice? And say perkele after you have drink it. Kipis! Kipis? Jos ei satana kelpaa, niin ei oo pakko. Perkele! Perkele! Nice! That's some French commando for you.